Joo, ei tässä mitään, tiistai aamua ja kohta pitää lähteä käymään sillä Yle haastattelussa ja... No, tiedän, on minä kuvaamassa nyt ja tiedän, ottelilla on nyt toimittaja Yleiltä valokuvia ja minun pitää tässä niinku tavallaan nyt mukaan tässä tehdä blogiin, mutta tiedän minä tässä oikeasti. Nyt se on todistettu, kirjoilu on hyväksi terveydelle. Niin saatana. Tai eihän sinä vittu kun kirjoilemaan vua. Kerran oli semmossa vanhempien naisten tanssissa kuule, niin minä olin kuule hidalko sillä tanssilattialla. Pottu kun otti kuule pari tuin kossukolaat, niin minä kuule vein sillä tanssilattialla kuule sen jälkeen, kun parin kossukolan jälkeen, niin minä vein kuule tangoja ja valssia ja ripaskokki, eikä tullut tanssittua, vaikka minä osaisi tanssia semmosia, mutta kyllä se tuo viina, niin parilla kossukolalla rupesi tanssia aika kuule luirasemmaan ja minä kun sieltä kuule ruohasin sitten kuule vanhemman puoliseen kuule akan kotiin kuule, niin eikä tuu... Minä muistelin, että se on 59-vuotiaista 60. Niin en minä kuule oo ellässä kuule niin hapanta vittua nuolla. Se on saatana niinku ois kuule 9-voltin batterin kielen tunkassa kuule, kun sinne huulten väliin kun kielen työnti, niin se oli just niinku 9-voltin. Ketkä tiedätte, kun 9-voltin paristelu laittaa kielen, että miten se polttaa, niin ihan samalla tuntui, kun minä kuulen sen vanhan akan pillua nuolen. Niin. Mutta ei, siinähän tuli vanhan akan pillu nuoltua kuule, ja pielen vähän vielä naituakin, niin mikä siinä. Mutta kyllä se sitten, kun aamu kuule, koetti, niin kun minä näen, kuule, kun se kuule, akka makaa sinne kuule, alasti, niin kuule on ruttuneen maha siitä, on kuule sieltä mahasta. Katso, että kyllä on tuosta mahasta kuule useampi hidalko tähän maailmaan, kuule pyörinätetty. Niin perkele minua ahisti niin paljon, että minun piti kuule, minä kävin 3 kertaa sen aamun aikana suihkussakin, kun se akka kuule nukkuu siellä. Ja... Hey girl, are you ready to adventure with pottukoira? Do you want to go a picnic? Picnic with pottukoira? We go and we eat cheese and... drink wine and then we do things and I lick you pussy and I lick you wet pussy all over the night. You scream, potato dog, lick me. Siinä on mukavat kollakehoista. Peini kuin pottu. Siinähän on potun nimikirja. Kylläpä niillä passaa, kun ne vaikka nussia. No niin, katsottapas tuossa taas postia on tullut. Paketti mulle, niin katsottapa mitä sinne löytyy. Mikä on tämä? Minkä muun rahaa tämä on? Siinä on tuommoinen... Mikä? Olisiko tämä... Olisikohan tuo taimmallinen raha tai joku? Tällä taimmassa kävi strippipaarissa. Todennäköisesti. No siellä on tuossa Bruunolle herkkuja. Noi. Siinä on Bruunolle luita ja... Sitten on tuommoisia tikkuja. Tikkuja ja... Joo, siinä Bruno pitäisi syötä syödä. Sitten on... No niin, no nythän teillä on tätä vissyvettä, mitä minä sanoin, että tätä lähettekin, jos lähetet. Novelle. Toinen pullo. Kolmas. Voi vittu, ja suha! Ei, perkele nyt! Tää onko täällä käl... Ei! Olipa nyt vitu hyvää saatana. Kyllä vissyvesi on. 5/5. Sitten on... Chilipähkinöitä ja... Tuttifruttikarkkeja. Hei baby!
Hey girl, do you wanna taste tutti frutti? Nämä mennään kyllä nuo tutti frutit ja nuo kyllä emänä. Emänä suihin mennään nuo, kun minä en kyllä... Minä en niin nuo makkeja nuo suolasten perään. Varsin niin nämä suolaset, niin... Nämä kerreä nestettä roppaan kuule niin, että kuule rytinä käy. Suola on pahin nesteen kerreä. Tuossa on kirjekuori sitten tarrolle ja tuottapas tuo kirje. No mikä vitu piippaa siellä mennä? Moro pottu, sun videot on ihan mahtavia. Tässä on sulle ja Brunolle vähän evästä, toivottavasti tykkäät. Laitan kirjekuoren mukaan, niin laitan tarroja tulemaan. Ystävällisin terveisin Santeri. Joo, Santeri. Siinä on vähän kastunut tuo kirje, kun tänne roiskuu nuo helvetin vissymeet, mutta laitetaan kirje sinne talteen ja siellähän mulla on kaikki fanipostit löytyy sieltä tallesta, mitä mulle on tullut ja niitä on sitten mukava joskus vanhana ukkona muistaa. Ei mitään, kiitos Santerille ja laitetaan Santerille sinne kirjekuoreen, saa tarroja tulemaan. Näin. No niin, ja siinähän on nyt GoPro Hero. Joo, on se pieni tuo kamera. Tuohon laitetaan ajokortin päälle, niin vertauskuvana, niin noin pikkuinen se on. Näppärän kokoinen kamera, kyllä. Sinne laitan akun taakse ja muistikortin paikalle ja siinä on sitten muuta kaikkea näitä tarvikkeita, mitä tässä tuli mukana, kaiken näköistä kiinnikettä, en tiedä mihin mitään näillä, jotta kiinnikettä, kaikenlaista kiinnikettä ja tarra hommaa tuli mukana ja tietenkin USB nuo johot ja tämmöiset peruspehtit ja tarroja ja siinä on tuo koteilo, suojakoteilo ja heikkaat siinä semmonen vehe se tämä GoPro on ollut.